Morjes, morjes, tässä on taas Korreli. Korreli uusi video, ja videon aiheena on siis Holiday Paragon Betti, eli tämä punainen Betti lemmikki, joka menee rareksi todennäköisesti, en tiedä koska, mutta aika piekkoin uskoisin. Joo, tosiaankin, tämä questi on siis muuttunut ja... Tai tämän questit ovat muuttuneet, tai oikeastaan questi on muuttunut jo parikin kertaa. Ja syy siihen, miksi se on muuttunut, on sen takia, koska se ensimmäinen... Siis se questi, no sanotaan, että ensimmäinen questi, kun siinä piti tappaa niitä hirviöitä, niitä villagereita siellä Dark Winterissä, niin se kaatoi sitten, tai no ei varsinaisesti kaatanut, mutta disconnectasi sitten jotkut pelaajat siinä questin suorittamisvaiheessa. Eli kun olet suorittanut questin, niin kaatui. Tai disconnectasi. Niin! Mutta tästä questista on omasta mielestäni tullut helpompi nytten kuitenkin. Mutta viimeksi piti siis tappaa kuusi, tai no, Black Knightia, jolla aika paljon HP:ta, oliko se nyt yli 40 000 HP:ta, mutta nyt sen sijaan pitää tappaa Lycan Knightia. Ja itse olen parhaimmillani, tai mikäli sai, no oikeastaan olen laskenut kerran vain tämä, että kuinka kauan meni suorittaa questi, niin kuitenkin se kerta kun laskin, niin meni 6 minuuttia ilman Doom Knight Overlordia, käytin siis Chunin Glassia. Eli se on paljon tehokkaampi kuin Ascended Paragon Betin questi, jos ei käytän Doom Knight Overlordia. Ja siitä saa 30 tokenia, tästä saa 50, tämä on 3 kertaa tehokkaampi, voisi sanoa oikeastaan 4 kertaa tehokkaampi kuin tehdä sitä Ascended Paragon Betin questia. Ja nyt en aio käyttää minkä näköisiä boosteja, eli en auta millään tavalla itseäni nyt tässä. Näytän, miten tämä, kuinka monta siis oikeasti kestää tämä questi suunnilleen, kun aloitan sen tekemisen. Juu. Ja sitten tämän Doomin olen pyörittänyt jo tämän wheelin. Sain siitä Mauksiin tuon sen miekan. Sanon sitä magukseksi, Mauksin miekan. Olen siis saanut kypärän miekan ja armorin nyt. Viitta vielä varmaan puuttuu sitten. Mutta kuitenkin. Katsotaan. Questin suorittaminen alkaa, kun ollaan tappamaan vihollista. Ensimmäisenä menen sinne ensimmäiseen paikkaan. Prisoniin. Otan questin valmiiksi. Sitten aika alkaa siitä. Kun olen hyökännyt ensimmäisen vihollisen. Peti laitan piiloon, ettei se rasita. En tarkoittanut siis tätä vihollista, vaan tarkoitin ihan noin tuona vaan tuosta. Täällä on vihollisia, näitä pitää tappaa niin kauan kunnes tulee 6 noita esineitä. Oliko se nyt lojaltia vai good? Taisi olla good, en ole ihan varma. Juu. Aika alkaa. Nyt. En siis käytä minkäänlaista boostia. Normaalisti käyttäisin tässä Earlandeja täällä paikassa, niin seisoisivat täällä paikassa ja nopeennuttaisivat näitä respawnia. Mutta nyt en tiedä sitä. Voitte kuvitella, kuinka nopea tämä on siis tällä ilman, että ketään on auttamassa. Saattaa kestää jonkin aikaa, siinä tuli toinen. Lojalti. Kolmas lojalti. Tämmönen on jännä. Jos sinne yllätys sitten tässä vielä, ette ehkä huomannut vielä, no tai tavallaan yllätys. Huomaatte ehkä, että minkä esineen minä olen juuri saanut. Jos ette huomannut vielä, niin... Tai no ette välttämättä ole
edes ole tietänyt sitä, että mulla ei ole ollut vielä sitä esinettä, mutta jos olet oikein fiksu ja huomaatte, sehän on teille tässä vielä aikaa miettiä, mikä se on. No en anna yhtään enempää. Sain tuossa kalat polkin. Täytyy huomaa, että se on minun kädessäni. Ja yhteensä olen kuluttanut siihen, kulutin siihen, sain muuten nämä kaikki nyt. Seuraava paikka. Yhteensä olen kuluttanut siihen 2000 vio, tai sanotaan, että näin 1500-3000 tokenia. Legion tokenia siis. Että ei sitä aina niin helpolla pääse. Joillakin menee, joillakin yhtä hyvin voi mennä vaikka 10 000 tokenia siihen. Se on ihan tuurista kiinni. Aika epätodennäköisesti, että kenelläkään nyt menee 10 000 siihen. Mutta mahdollista sekin. Huomaa, että täällä huoneessa on nyt 5 pelaajaa minun lisäksi, niin se on näillä on nopeampi respawni, joten sulla on nopeampi mahdollisuus saada nämä, kuten huomaatte, olen saanut aika monta jo. Ja Junini on hyvä klassi tähän muuten sitten. Ei loppu manaa kauhean nopeasti. Varsinkin, jos hyökkää monen vihollisen saman aikaan. Toi Bryson on semmonen paikka, että siellä mä pidän noita mun ukkeleita sen takia, just kun siellä ei kauhean moni käy. Ja riippuu tietysti serveristäkin, että sitä enemmän pelaajia serverillä, sitä todennäköisempää on, että siellä huoneessa, mihin sä meet, niin siellä on pelaajia. Tää nyt on vaan fakta. Vielä yksi. Tää nyt on mennyt aikaa. Noin 2 minuuttia. 3 minuuttia tarkoitin. Vähän kauemmin mennyt, mutta... No niin, siinä tuli tuo. Sitten join Lykan. No. Menen sinne kanssa. Täällä on joku tapoamassa sitä jo. Mistä tiesin, että se on tappumassa juuri sitä. Sillä on Alfa Omega. Eli ketä tuo aika taktikoimaan. Tää on tämmöstä, katsokko. Tässä ei voi käyttää oikein multiiskua. Nyt täytyy spämmiä tätä autoatakkia. Just tämän takia, koska toi käyttää Alfa Omega viimeistä skillia, mikä tappaa se heti, niin täytyy tämmöisessä tilanteessa kannattaa spämmiä autoatakkia. Ihan varmuuden vuoksi. Itse ainakin spämmin. En tiedä hyödyttääkö se mitä. Kyllä nyt ainakin ton mukaan, niin tosta mikä ymmärsin, mikäli ymmärsin oikein, niin kyllä mä siinä äsken iskin. Kannattaa spämmiä. Saattaa olla tylsää tämmöset tilanteet, mutta uskokaa, tää on sen arvosta, jos haluatte noin. 50 tokenia. Siinä tuli ensimmäinen. Ja sitä enemmän täällä on pelaajia, sitä nopeammin tämä tietysti... Sitä nopeammin tämä tietysti respawnaa ja kannattaa jos on kavereita, niin kannattaa ryhmässä tappaa tätä. Joo, nyt en ehkä ehtinyt. Nyt en tainnut ehtiä, en mä tiedä sitä pahaa sanoa. En ainakaan ehtinyt hyökkäämään. Vähän liian nopea toi jätkä. Niin kauan kuin tässä menee, jos tähän esimerkiksi menee 15 minuuttia tämän suorittamiseen, niin ei kannata miettiä sitä, että se on liian hidasta. Se ei ole hidasta todellakaan, koska se on huomattavasti nopeampi. Se on melkein 2 kertaa nopeampi kuin saada toi, tehdä sitä questi, minkä mä tein. Ottaen huomioon kuitenkin, että mä käytin siinä nopeennuttamiseen Doom Knight Overlordia, eli voisi sanoa, että se on 3 kertaa nopeampi tämä silti tämä, kuin se, mitä mä käytin siinä Ascended Paracompetista sitä questia. Mikä se nyt questinimi nyt olikaan? En muista. Tää on tämmöstä vähän tylsä. Tässä voi välillä vaikka tappaa sitten näitä. Jos tulee oikein tylsä. Niin ainakin mä teen. Hakatko nyt toi tos noit. Nää on varmaan tämmösiä pelaajia, ketkä tulee tän hakkaamaan ja sitten vaihtaa klassia, kun ne menee farmaamaan taas. Ainakin mä tekisin niin, koska en mä nyt varmaan millään Alfa Omegalla ala hakkaamaan näitä. Tässä menee muuten kauemmin aikaa nyt, kun toi yksi hakkaa tolla. Mä en saa ikinä sitä. Aika itsekäs kaveri.
Itse asiassa muuten. Pitäisikö ihan piruuttaa se tuoda noin hirviöt tänne? Sitten se automaattisesti niinku hyökkää noitten hirviöiden kimppuun. Tai voi hyökätä. No, toikin hyökkäsi automaattisesti tuohon, joo. Tai en mä tiedä, hyökkäsikö se automaattisesti. Olisi voinut luulla. Tuli se esine vaan. Oi voi. No, tässä on aika kauan mennyt jo. Mutta huomattavasti vähemmän. Tässä on. Flooding sword. Selvä. No, tässä on huono puoli tässä paikassa. Tässä on täytyy tehdä questia, että sä pääset tänne paikkaan. Safirian questia. Eli tänne nyt ihan ei helposti voi tuoda noita sun kavereita. Jos tota jätkää ei olisi tossa nyt hakkaamassa tota, niin mun todennäköisesti mä olin vaan suorittanut ton questin. Jos se nyt vaan lähti nopeasti. Ei se mitään. Mä katkaisen tämän videon tässä välissä. Jatkan sitten. No ei. Juu. Start. Juu, kyllä mä katkaisen. Elikäs. Siinä sitten kuesti tuli tehtyä ja nyt sanon tässä vaiheessa voin sanoa, että ilman tuota yhteen heppua ja oikeastaan pelleä, niin olisin pelhermannia, niin olisin saanut tämän noin 10 minuutissa tehtyä. Mutta koska se tappoi sitä koko ajan, mä en ehtinyt lyömään sitä, niin tähän nyt venähti tämmönen, semmonen, sanoisinko nyt 15 minuuttia, tähän kuitenkin meni sitten. Tai hyvä silti. 50 legion tokenia 15 minuutissa, niin ihan hyvä. Ja sitten ajattelen sitä, että jos ei tätä yhtään ei olisi ollut, niin se olisi ollut 10 minuuttia. Ja parhain aika nyt mulla se 6 minuuttia sitten on. Top that. No se siitä. Tämä video oli tässä. Ja siitä sen enempää sitten. Kiitos kun katsoit ja morjes. Ja muistakaa kanavalle polkemiä hankkia.